Moikka! Mä istun tällä kertaa erityisen tutulla bussipysäkillä ja tervetuloa muuten mun päivään. Tällä kertaa ei ole kyseessä Helsingin My Day, niin kuin tästä useasta bussipysäkistä voisi kuvitella. Vaan tällä kertaa olisi testissä Vantaa My Day. Miksikö? Vaikka minä olenkin kuvaillut näitä aika useita jo aiemminkin, mutta tällä kertaa minä olen menossa Vantaan Superpartin Supertyve-tapahtumaan. Ja sinne tulee siis paikalle Miisas, Deata ja Pinkku Pinsku. Toivottavasti pystyn haastattelemaan heitä ja sitä rataa. Minä odottelen tässä nyt Dösani. Matkaan mukaan tulee todellakin yksi ystäväni. Ja eikä mulla sitten muuta. Mä hain tuosta just äsken Hurtaisen Edin. Laittauduin kuntoon. Nyt vaan venätään sit tota Dösaa ja katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. Toivottavasti kaikki menee muuten hyvin. Hello! Olen päässyt nyt Viikkiin. Minun avustajani opasti minut tänne, koska mä en oo jumalauta ikinä jäänyt tähän. Bussissa oli niin kuuma, että vittu ette pysty kuvitellakaan. Ennen Söderiä oli jotkut saatana isot rukkimessut. I don't know. Nyt metsästämme seuraavan bussin, joka pitäisi aloittaa jossain lähellä. Toivottavasti bussista selviydytty. Nyt matka jatkuu Stinden hakuun, koska ystäväni sen pääsi unohtamaan. 5/5. Mitä? Mitä ei voi? Näillä käytiin ja sain mitä tahdoin ja nyt Dösää kohti ja Tammistoon. Feelings. Bussilla selviydytty Vantaan puolella. Kyllä spam on hyvää. Suuntaamme City Markettiin ostoksille. Poikettiin tuossa Sitterillä sitten nopeasti. Nytten ollaan menossa tuonne Superparkkiin testissä. Jestas sentään ensimmäistä kertaa ikinä. Tää on kallista menoa, mutta ei voi mitään. Toira iso mesta. Nyt lähdetään tutkimaan mitä kaikkea täältä löytyy. Hyvä! Otetaan sulle tuohon mikrofoni heti itse käteen siitä. Karin vastaa sua. Ota pikku läpsykierros siinä. Noin, kato. Nyt en saanut läpsyä. Hulluks menee. Ota Miisalle tosta mikrofoni käteen ja siitä hyvää päivää Miisa. Ei tää on paljon. Mitäs Deata voi istua siihen avaan nyt ruoda? Supertyve. Joo, läpi. Otetaan sitten seuraavat. Seuraavat suuhun. Yksi kerrallaan. Otakaa kaksi suuhun jokainen. Joo, Miisa joutuu, että Deata pani heti saman tien kakkosen siihen. 2 pitää ottaa suuhun. Deata haluaa mestaruuksia. Nyt on paha, nyt on asettelevat suuhun. Seuraava sana on sitten, otetaan toi hashtag SPRPRK. SPRPRK. Ai, se tulee kun apteekin hyllyt. Miisa, äsken oli pulassa. Miten nyt kuunnellaan? Kokeilla uudestaan! Ei. Hyväksytään sitä! Hei! Äänillä vielä. Mitä Pinksu? SPRTK. Mitä? Ei oo. Paikka auringossa. YouTube. Annetaan apua. Sun suuta. Mitäs Miisa? Pinkku Pinksu. Mikä? Ei oo sellaista kanavaa kyllä mistään. Nyt on Deatalle, täällä tulee 3 pistettä ja Pinkku Pinksulle siihen kivasti 2. Miisa oli jo lähdössä, on sun 1 karkki suussa, niin sä olit. Kannustusta, Miisa! Deata! Selvästi pelattu. Kolmannella lähtee kumpi vielä mestaruuden. Kuva kestää prosentti. 1, 2, 1. Tää jonottanut jos kunnon 100 metriä pitkiä. Pöytää on pörttiä. Ok, feidasimme ja vittuinoimme jonoille. About 1,5 tuntia ei ollut pörtti. Suosittelen vain pienellä ruuhkamäärällä. Nyt haihdumme Pierusaarassa. Muutamassa. Ei täällä ole mitään. En tiedä yhtään mitä tästä tulee, mutta komenon valaa kahvi. Toivottavasti maistuu hyvällä. Nyt voisimme haihduttaa tästä kaupunginosasta. En tiedä minne, mutta
Bussilla taas tultiin tänne muijan koululle ja täällä päristellään ja en mä tiedä. Katsotaan nyt mitä vielä tehdään. Käydä syömässä kohta ja jossain vaiheessa pitäis haihtua. Alkuillalla pitäis olla taas himas. Kuvaa 2 kameraa. Joo. Joo, mutta se on ensi klippiin morjens. Joo, saamme todellakin tänne Suviin. Uusi yritys, mutta kelpidä yli 4/5 ja siinä on eivät. Lähdetään testaamaan. Pitäis haihduttaa Dösällä jossain välissä. Ettei mitään, jalkaraiskaus. Niinku ihan puhki. Nyt Dösään. Ja siitä sitten toiseen Dösään ja sieltä Porvooseen. Tää päivä alkaa pikkuhiljaa olla tän rissun osalta taputeltu. Kyllä jotain vielä tulee, mutta en tiedä mitä. Sitten välistä grillaantuminen puolta tuntia. Tästä tulee myöhästynyt ihan sama. 861. Testis. Piti tulla aikaisemmin, mutta ei siis tullut. Vituttaa. No, pääasiat ei tarvinnut mennä 40 lisää seuraavaa linjaa. Pääsen näihin autokuskilla. Tässä Porvonmaan kamaralla nytten kävelyä Faijalle kohti, sillä tää linja ei käänny tuonne vanhan Helsingin tien kautta, vaan se menee suoraan Kuninkaanportin tietä, joten mä joudun kävellä sellaisen reippaan kiilasan ekstraa verrattuna 24 Kosiin. Mutta ei mulla tältä päivältä enää muuta kuvattavaa oo, että mä varmaankin lopettelen tän videon nyt tähän. Kiitos, että katsoitte minun hiukan epämielekkään Superpark Helsingin häröily videon. Minä ensi videon merkissä. Se olisi ensi videon.